Matti, ja kiitos koko puoluekokousväki. Tuossa keväällä alkukesästä, kun Jussi Halla-aho ilmoitti, että hän ei enää aio jatkaa puolueen puheenjohtajana, niin sitten semmoinen kaveri kuin Johnny Liebkin, kuinka moni muistaa, kuka on Johnny Liebkin. Muutama käsi, aika montakin kättä nousee. 1960-luvulla niin oli kolme artistia, jotka kamppaili Suomessa siitä, että kuka on ykköspop-tähti. Siellä oli Danny ja oli Kirka ja sitten oli Johnny. Ja Johnny päätti laulajan uransa, koko muusikon uransa vuonna 1973. Hän siirtyi bisnesmaailmaan, mutta että nyt kun hän kuuli, että Jussi Halla-aho on luopunut puolueen puheenjohtajuudesta, niin hän otti yhteyttä Putkosen Mattiin ja kertoi, että hän on tehnyt laulua. Hän on tehnyt laulun Jussi Halla-aholle. Aika hieno juttu. Ja jostain syystä hän oli sitä mieltä, että minä olen se, joka tämän laulun sitten täällä puoluekokouksessa esittää. Ja joskus joku on ihmetellyt, että mitä eduskunnan puhemies tekee erityisavustajalla, niin sain esitellä Ilari Vandersteen. Hän on täällä tätä varten. Ilaria voi onnitella myös siitä, että hän on Kotkan kaupungin tuore kaupunginvaltuutettu ja juuri valittu tarkastuslautakunnan puheenjohtaja. Ready. Mutta aloitetaan. Sanat ja sävel. Johnny Liebkin. Kiitos Jussi. Sanomme kiitos Jussi kaikesta, kun puhuit meidän sulla arvoista. Toit meille uskon, toivon sekä voiton, siksi sanon kiitos Jussi kaikesta. Puhuit vähän, mutta silti vahvasti, pidit sanasi ja uskoit lujasti. Me teimme töitä, toimme ratkaisut, sanomme kiitos Jussi kaikesta. Joukossa on voimaa, puheesi jää soimaan, vastuutasi kannoit, kaiken itse. Hiljainen kansa sua nyt kuuntelee. Nyt meitä vakavasti arvostaa. Sanomme kiitos Jussi kaikesta. Thank you.
Kiitos Jussi. Kiitos varmasti meidän koko jäsenistön puolelta on, tulee sydämestä.